Niin tervetuloa tuossa tähän Tampereen ensimmäiseen uskomatonta, mutta totta seminaariin. Tampereen vapaaehtoja on järjestänyt aikaisemmin jotain yleisötilaisuusseminaareja ja muita, mutta tämä taitaa olla sitten seuraava suuri. Joskus yliopistolla Metsossa taisi olla joskus 6 vuotta sitten varmaan. Nyt me ajateltiin, että tälleen tehdään muitakin kuin nettiasioita, vaikka me olemme siitä ehkä vähän enemmän tunnettuja, niin tässä eroa kirjoittamista tiistä on tunnettu varmaan paljon. Elikkä mä käyn vähän tässä ohjelmaa läpi, eli tässä näkyy kyllä tuossa seinilläkin ohjelmat, mutta tuossa aloitetaan tällaisella vähän meidän omilla jutuilla enemmän tässä, eli Jori puhuu ensin eroa kirjoittamista.fi-palvelusta, Laura Mäntysalo puhuu elämänkatsomustietoprojektista, eli eteotus.fi-projektista, ja mä sitten puhun tuossa tunnustuksettomuudesta, eli liitonuudesta linjasta, me ei enää tällaista vanhakantaista kirkko-irti-valtiosta meiningistä asioita, me emme keskity uskontoon ja kirkkoon, me keskityn valtioon, että miten tämä valtiosta tunnustuksetonta. Ja sitten tästä tulevasta kansalaisaloitteesta, joka on tarkoitus tuossa tammikuussa lähtee liikkeelle, siihen liittyvistä muista karkeluksista. Sitten tuossa tauko on 11.30 ja sen jälkeen Roosa Meriläinen tulee pitämään pienen puheen lapsista ja uskonnottomuudesta koulussa, joka näyttää olevan tällainen hyvinkin paljon keskustelua ja ihmetystä aiheuttava asia. Nyt viimeksi hän oli tämä, että pienuskontojen oppilasmääriä ollaan nostamassa 10. Onneksi ei puututtu ET:hen. No, siitä se on kyllä varmaan aikamoinen älämäly ja muutama kantelu peliin, jos taas sellaista meitä tekemään. Onneksi valtiovalta ei tässä asiassa fiksu. Ja sitten Joonas Heikkonen, joka on titteliltään, onko sen tohtoreksi koulutettava juristi tuolta Turun yliopistosta. Hän on paljon puhunut tai käyttänyt aikaa, tehnyt muun muassa gradun ja nyt on tekemässä väitöskirjaa aiheesta valtion neutraliteetti ja vakaumukset, yhdenvertaisuus Suomessa. Se on asia, joka on Suomesta tulossa pikkuhiljaa, tai ajatus on eurooppalaista hyvin pitkälle, että siellä yritetään niitä, valtio ei kumarra yhtään uskontoa eikä missään valtiossa ei näy uskonto millään tavalla. Ja sitten on paneelikeskustelu, jossa on sairaanhoitopiirtäjä Pertti Jarla on paneelin vetäjänä ja vieraina panelisteina on kansanedustaja Anna Kontula, kansanedustaja Oras Tynkkynen ja kansanedustaja Sofia Wiegman.